tämmöstä tällä kertaa. Eli Junkkarin kylvökoneesta. Täällä on vähän nää vantaa kaikki vähän miten sattuu. Se oli yhdestä vantahasta mennyt tämä akselikierho. Mä sinne on laitoin uuden akseli. Nyt mä painan se paikalle. Tai painan ja painan. Kerran venäläisinstrument. Paikoille ja lukkosysteemiä sinne ja näin poispäin. Täällä on vielä tämmönen kiva holokki, että tuolla pitää pitää sormia välissä, kun hakkaa laakkeen sisäkulmia tästä. Okei, mä sain menemme ilman, että on sormi tonne. Sitten ihmetellään, mikä onko se akseli. Varmaan kuuluu sitä, kun otetaan tämä akselilakereen kaikki ne irti ja koko härdeli sitten painetaan paikalla yhtenä pakettina. Kyllä ennäkin toimii. Vai toimiiko, tuleeko mä laakerikin pihalle? Mulla muuten tulee laakeri pihalle. Oho. Mulla on hyvä laakeriasennussarja tuossa vieressä. Noin, nyt tuon pohjassa. Sitten. Kuinka ei saa tehdä. Se joka tapauksessa tulee tuohon laakerin keskikoolihin se isku. Jos mä laitan iso hylsyn tänne ulkokehälle ja lyön, niin se ponnaa tuota sisäkoolia tänne päin. Jos mä lyön sitä suoraan tuosta, ponnaa sitten toiste päin. Pitäis olla semmonen paksu systeemi, jota mulla ei oo, eikä oo vanhojakaan laakereita. Kyllä vanhat laakereet on tullut paikalle. Kyllä se ainakin pyö. Joo, se no akseli saa lukkorengas, mikä pitäis saada paikoille, mutta se on vielä pitäis saada. Niin, mähän voisin laittaa tosiaan lukkorenkaat, niin no puuttuu tätä koko härdelliä takaisinpäin. Tuon verran. Sitten ottaa vähän hiekassa pyöritettyä paperia. Kokeilla vähän saa, että lukkorengas puraa puhtaaksi. Ja sitten lukkorengasta. Kun mulla olisi ihan osti uudet pihit näille lukkorenkahille, mutta mä en tiedä yhtään mihin on kajonnut, et joutuu näillä atamiaikuisilla. Ui, se on siellä varmasti. Sitten taas pääsee mätkyttämään.
Se voisi olla siinä. Jännähän tuo pölykuppi, mikä tuohon tulee, se oli vaseliinien täynnä, mutta tää laakeri, niin siinä on umpinaiset kyljet, niin mitä se hyödyttää se vaseliini siinä? No tietä, jos se rupeaa kiinni leipomaan, se lämpiää ja se muuttuu vaseliini juoksevaksi, niin sitten se kyllä sinne jostakin tiesen löytää ja voitelee. Tässäkin mulla on oikein viimeisen päälle. Tein sen itse ja säästi. Sitten et näkyis. No, jos laittaa hoki akselille, ei pitää sormia siinä keskellä. Niin vaikka se plimmais, niin se ei ikään plimmaa toiseen päähän pitää, vaan sehän sun sormeen uppua mukavasti niin lihaa ja näin poispäin. Kohan se siellä päinkään. Saanko siellä urasahan pyöriä? Pitäisikö mun laittaa sinne vähän vaseliin? Laittaa sinne nyt vähän vaseliinia, kun siinä kertaa semmoista olikin. Ja tippa vaan, niin se on hyvä. Hetkinen muuten. Joo, mun muuten pitää ottaa vielä se ulkorengas irti, se tulee tuo pölykuppi sen sisään. Niinhän se olikin. Missä se nyt on? Nähdään vähän paremmin, mitä tässä yritetään tehdä. Köyhä maa. Et oo tosiksessa. Ja mistä mä, missä kohdalla mä saisin lyötyä tuohon, että se saisi vähän väännettyä? Ei. Ei. Irtoa sieltä helvetin urasta, saatana. Ja maltti loppuu tämän kanssa. Maltti ja polovet loppuu.
Melkein. Laitetaan paskat tätä takaisin sisälle. Mulla on tuossa tommonen tuuppi, missä on vanhaa vaseliinia, ja aina jos on mennyt rässi rikki tai näin, niin siitä on otettu ne vaseliinit tukittu tohon vanhaan tuupiin, niin sit on hyvä ottaa just tämmöstä tilannetta varten. Yhtään. Olisikohan se siellä? Ei ole lähelläkään. Miksei se nyt ole siellä? Ja tämän kuuluu olla tää kupi tämmönen väliä ihmeellinen. Tiiä miksi. Ruuvin meissä, niin sillä voi olla nättiä kätevä. Ei oo kyllä lähelläkään. Eikö se sitten on vaan pohjaisesti vielä? Jaa. Jos, no, vaikka tuo sokka irtoisi, niin sitä vaan menettää pölykupi. Tietä jos ottais vierestä mallia. Kuinka paljon täällä esimerkiksi. Mä saan tukittua melkein sormen tuonne väliin. Täällä sitten. No melkein yhdessä. Vapahaa tuolta oikeaoppisen lyöntiinstrumentin jatkopalikon. Ajattelin, että olisi
ruimesseli hakenut, sitten mä muistan, että mulla on lyöntitappisarja oikein. Maailman tiukin sarja, mistä ikää mennä sai pois sitä, mitä tarvitsis. Sinne urahas, vaikka se olis mun viimeinen. Sitä kun kahtoin näyttää, että se ei halua mennä täältä se... osasta. Kyse rupes niinku menee. Eikö se meni syvemmälle mitä aikaisin? No joo, nyt se meni se. Saa sormen laitettua tonne renkahan päitten väliin. Vähän pyyhkästä, että jää semmoseksi professionaalin näköiseksi. Lässy, lässy, lääni. Jonnekin voi sanoa. Oi kun nyt on hyvin huolettu ja imuroitu ja pölypyyhitty. Kestää isältä pojalle, kun ei oo pölyen. Joo. Jos joku päivä saisi... Mä nyt laitoin tämmösiä hanskoja, kun mulle ulisti, että tulee Exodus, jos menee, tulee käät likaa. No niin, nyt sekin meni. Jos nämäkin olisi puhistanut, niin jos meni. GoPro kamera. Se on semmonen ja nyt se jopa pyörii. Vanahan niin siinä olisi akseli kierron, niin se ei paljua pyörähtä. Sitten mulla olisi täällä tämmönen. Ja mulla olisi tuolla tommonen, mikä on nytkin aivan täynnä tavaraa. Siinä oli taitoskohta tullut tuohon keskelle, missä se oli mennyt lyttyyn. Mä veisin vähän nippustehiä päälle, että se puristaa sitä kasahan päättä, että se menisi lyttyyn. Mutta kyllähän näette, että se on taas mennyt aivan tukkoon. Onkohan noin sen takia mennyt punaiseksi, kun on käytetty peitettua siementä, tiedä sitä. Joo, löytyi muutama rasvarässikin, kun rupesi putsaile. Nämäkin yläsi oikein hyväksi päältä, että nyt voi vaikka paljaa käsiä eikä tule käät sotkuseksi. Joo. Mitäs muuta? Ei pitää sen kummempia. Mä värkkään tuo simultan loppuun ja kahtotaan sitten, että jos mä jaksaisin ruveta tuota nuhvi etupainon rautaa suoristaa.